Suurin osa valveillaoloajasta vietetään nykyisin paikallaan, pääasiassa istuen. Liikapaino, kakkostyypin diabetes ja valtimosairaudet ovat terveyshaittoja, joita pitkäaikainen paikallaanolo voi aiheuttaa. Istumista ja muuta paikallaanoloa voidaan kuitenkin vähentää tai ainakin tauottaa helposti monissa tilanteissa. Tuolilta kannattaa nousta säännöllisin välein, olitpa sitten toimistossa, luentosalissa tai kotisohvalla. Samalla voi myös vähän jalotella, liikuskella tai tehdä muutaman jumppaliikkeen. Myös kahvitauon voi viettää seisten, kokouksia voi pitää kävellen, auton voi pysäköidä vähän totuttua kauemmas tai linja-autosta jäädä muutamaa pysäkkiä aikaisemmin pois ja kävellä loppumatkan. Samalla aivot saavat uutta ajateltavaa ja mieli virkistyy.